Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden futisuutisvideon pariin. Tänään on tiistai. Tai tänään on oikeesti. Oikein hyvää tiistaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden futisuutisvideon pariin. Mä oon vähän allapäin. Se johtuu tietyistä jalkapallouutisista. Nyt kun mä kuvaan tätä videota, on maanantai, kello on 13.58, voi olla, että tiistaihin mennessä, eli silloin kun tää tulee, on tullut jo uutta tietoa, mutta näyttää siltä, että Lionel Messi on siirtymässä Saudi-Arabiaan, siitä puhutaan tänään, se tuntuu tosi pahalta, se iskee tosi kovaa, ja no, puhutaan siitä tänään, puhutaan Karim Benzemasta, joka niin ikään myös siirtyy varmasti Saudi-Arabiaan. Me puhuttiin Benzemasta eilen, eilinen video, mä olin kuvannut sen lauantaina, ja lauantaina tuli tieto, että Benzema jää Real Madridiin. Pian sen jälkeen tuli tieto, että ei, Benzema jättää Real Madridiin, ja sunnuntaina pelasi viimeisen ottelun, teki rankkarista maalin, ja näin ollen jätti jäähyväistä Real Madridille, joten varmasti eilinen video loi jonkinnäköistä hämmennystä siitä, että missä Benzema oikein sitten pelaa, jos mä sanon, että se jää, mutta kaikki muut sanoo, että se lähtee. Benzema lähtee, se tulee siirtymään käytännössä 100, mun mielestä se on käytännössä 100% varmuus, että Benzema siirtyy juurikin Saudi-Arabian liigaan Al-Ittihadin riveihin, elikkä saudi-arabialaisen seuran, joka muun muassa voitti Saudi-Arabian liigan tänä kautena, elikkä Benzema siirtyy suoraan hallitsevaan mestariin ja pääsee näin ollen pelaamaan muun muassa seurajoukkueiden MM-kisoissa ensi talvella, ja siellä tulee sitten vastaan joko Manchester City tai Internazionale, kumpi nyt sitten voittaa, sattuukin voittamaan mestariliigan finaaliin. Kyllä tääkin tuntuu väärältä, että Benzema siirtyy Saudi-Arabiaan. Benzema on käytännössä uransa huipulla tällä hetkellä. Niin oudolta kuin se kuulostaakin. Ronaldon lähdön jälkeen kesällä 2018 Benzema on kasvanut kausikaudelta suuremmaksi, paremmaksi pelaajaksi. Hän ei ole koskaan ollut noin hyvä, koskaan huomio ei ollut niin paljon Benzemassa itsessään. Hän on aina ollut vähän silleen varjoissa liikkuva, mutta nyt näyttää siltä, että Benzema lähtee ja on tääkin niin outoa. Valittiin Ballon d'Or voittajaksi syksyllä, ja nyt suuren rahan perässä Saudi-Arabiaan. Toki Benzemalla ikää on, onko se 34 vuotta, täyttää muistaakseni tämän vuoden puolella 35, joten kaikki kunnia Benzemalle, uskomattoman loistava pelaaja, Real Madridin kaikkien aikojen toiseksi eniten maaleja tehnyt pelaaja, ja siis aivan huikea. Musta on vaan sääli, että noin hyvä pelaaja jättää Euroopan kentät. Se on se mun juttu. Mä en olisi ikinä halunnut, että Rolle olisi lähtenyt Saudi-Arabiaan. Mä olisin halunnut silti nähdä sen pelejä vielä Euroopassa. Mutta näin siinä tällä hetkellä on käymässä, ja se asia pitää hyväksyä. Benzeman korvaajaksi ollaan, Harry Kane, ja siitä ollaan puhutaan siitä joku muu päivä enemmän, mutta mä haluan nyt ottaa kantaa Kai Havertziin, eli 23-vuotiaaseen saksalaiseen hyökkääjään, joka on joutunut pelaamaan oikeastaan koko tämän kauden Chelseassa kärkihyökkääjänä pelipaikalla, mikä ei ole mitenkään ominaisin Havertzille. Kausi on ollut tosi vaikea, mutta silti Real Madrid kokee, että Havertz voisi olla juurikin sopiva korvaaja Benzemalle, tai ainakin yksi näistä korvaajista, nimittäin Realin tarkoitushan oli hankkia Benzemalle kirittäjää, mutta nyt kun itse Benzemakin lähtee, niin Realin pitää tyyli ostaa kaksi kärkihyökkääjää. Benzeman sopimus siis päättyi Realin kanssa, eikä hän allekirjoittanut uutta, joten Benzema siirtyy ilmaissiirrolla, joten nyt Realin pitää vakavasti miettiä, että mikä voisi olla semmoinen pitkän tähtäimen ratkaisu Benzeman korvaajaksi. Ilmeisesti Real on nyt tarjonnut 70 miljoonaa euroa Kai Havertzista Chelsealle, ja Chelsea on tämän tarjouksen hyväksymässä. Muupa oliko kolmisen vuotta sitten Havertz siirtyi 80 miljoonalla Bayer Leverkusenista Chelseahin, ja
on onnistunut vähän kaksijakoisesti, eli muun muassa teki kauden 2020-21 finaalissa Manchester Cityä vastaan mestariliigassa maalin, eli on voittanut yhden mestariliigan Chelseassa, mutta muuten todella vaikea ajanjakso takana, mutta silti niin kuin sanoin, Real näkee suuren potentiaalin Havertzissa, joten se on varmasti se suurin syy, minkä takia Realkin Havertzin perään sitten todenteolla lähti. Sitten meillä on muutaman pelaajan tulevaisuus, mikä puhuttaa todella paljon. Puhutaan aika Zlatan Ibrahimovicista. Oli selvää, että Ibrahimovic tulee päättämään AC Milan uransa tähän kauteen. Eli keväällä vielä puhuttiin jossain kohtaa siitä, että AC Milan tekisi jatkosopimustarjoukseen Zlatan Ibrahimovicille, mutta sitä ei kuitenkaan koskaan tullut. Näytti siltä, että Ibrahimovic tulee siirtymään AC Monchaan ensi kaudeksi, mutta kaikkien yllätykseksi Ibrahimovic totesi, että hän lopettaa koko pelaajauransa. No tää on nyt sitten tää on aika hirvittävä uutinen, tai en mä tiedä hirvittävä uutinen, mutta musta ei ole kiva juttu. Mä en todellakaan haluaisi, että Ibrahimovic olisi nyt jo lopettanut uraansa, vaikka siis mitä 41-vuotias, olisi täyttänyt lokakuussa 42, mutta olisi ollut, koska tällä kaudella vaan 4 peliä sai pelata, niin olisi ollut hienoa nähdä Ibrahimovic vielä yhden kauden ajan, mutta niin suuri pelaaja. Niin mahtava pelaaja ja tulee kyllä. Tää on tosi haikea video. Tää on oikeesti tosi haikea video. Ibrahimovickin on ollut koko mun elämäni ajan pelikentillä. On pelannut Ajaxissa, on pelannut Inter Milanissa, Juventuksessa, AC Milanissa 2 eri otteeseen, Barcelonassa, PSG:ssä, Manchester Unitedissa, Los Angeles Galaxyssä ja AC Milan jäänyt hänen viimeiseksi seurakseen ja surullista. Ei mulla ole muuta sanottavaa, surullista. Tehnyt urallaan yli 500 maalia. Voittanut Puskasin yhden kerran, upealla saksarilla Englantia vastaan. Suuret kiitokset Ibralle, hienot jäähyväiset ja en mä tiedä, me tulemme kaikki kaipaamaan sua tuolla kentällä. Ja sun huumorin tajuas, herra jestas, tässä on varmaan hauskin jalkapalloilija ikinä. Siis niin älykästä huumoria, mä toivon, että Ibras tulee valmentaja tai jotenkin tekemisissä jalkapallon kanssa, koska jalkapallomaailma, se rakastaa Ibraa ja se tarvitsee Ibraa. Seuraava uutinen liittyy Eden Hazardiin. Hazardin ura, se on kans mennyt aika hazardiksi, eli Hazardin ja Real Madridin sopimus purettiin lauantaina, mikä tarkoittaa sitä, että sitähän oli siis vuosi jäljellä, eli joka tapauksessa vuoden päästä Hazard olisi viimeistään Realista lähtenyt. Real on yrittänyt potkia Hazardia pihalle jo usean vuoden ajan, ja nyt lopulta se siinä onnistuu. Hazardhan oli siis Realin parhaiten palkattu pelaaja, mikä on sinänsä aika hassua, koska Hazard ei käytännössä mitään ikinä Realille tehnyt. Toki on Realin kaikkien aikojen kallein hankinta, eli siinä on jonkinnäköinen meritti, mutta varmasti myöskin yksi maailman kaikkien aikojen suurimmista flopeista. Ja Hazardin tulevaisuudesta ei vielä tiedetä. Ilmeisesti Saudi-Arabiasta ollaan myös Hazardista kiinnostuneita. Al Nassr, eli Ronaldon nykyinen seura. Ollaan puhuttu, että Arsenal, Hazardin vanha seura Chelsea, Juventus tai tällaiset seurat olisi vähän niin kuin kiinnostuneita, ilmeisesti Tottenhamkin olisi vähän kiinnostunut Hazardista, mutta saa nyt nähdä, että mahtaako hänelle oikeasti ottajia tällä hetkellä löytyä. Sen verta kanveisissa on koko ura ollut viimeiset vuodet, joten saa nyt nähdä. Sitten on aika hypätä päivän viimeisen ja samalla päivän pääuutisen pariin. Puhutaan Lionel Messistä. Voi Messi. Voi Messi. Mun kaikkien aikojen lempipelaaja, kukaan pelaaja ei tule ikinä merkitsemään mulle niin paljon kuin Messi. Se on selvä juttu. Messi lähti 2 vuotta sitten Barcelonasta PSG. Se oli yksi raskaimpia hetkiä tolleen niin kuin jalkapalloilun kannalta mulle. Se oli tosi raskasta, koska tavallaan Messi on mun lempipelaaja ollut aina ja Barcelona aina ollut mun lempiseura. Se, että ne kaksi vaan revittiin pois toisista, ja ne revittiin, johtuen Barcelonan huonosta taloustilanteesta.
kahden vuoden ajan ollaan puhuttu, että Messi, jossain kohtaa Messi palaa Barsaan. Messi haluaa palata Barsaan. Messin kuuluu lopettaa uransa Barsassa. Messi ansaitsee kunnon jäähyväiset Barsassa. Se näytti siltä, että se on todella lähellä. Se näytti siltä, että Messin paluu tulee todellakin tänä kesänä tapahtumaan. Mä oon julkistanut sen pari kertaa, että todennäköisesti näin tulee tapahtua. Nyt näyttää siltä, että todennäköisesti niin ei tapahdu. Mut niin kuin sanoin, kello on nyt 14.08 maanantaina. Tää video tulee tiistaina. Ranskalaislehtien mukaan Messin isä, Messin agentti Jorge Messi olisi jo hyväksynyt tämän tarjouksen Al-Hilalilta, eli saudi-arabialaiselta seuralta. Tarjous olisi siis seuraavanlainen. Messi siirtyisi totta kai ilmaissiirrolla Saudi-Arabiaan ja tienaisi kahdessa kaudessa 600 miljoonaa euroa. 2 kautta 600 miljoonaa euroa. Ihan naurettava summa. Mun mielestä toi on tommonen summa, että yksikään seura ei vaan saisi ikinä tarjota kellekään tollaista summaa. Koska jos sä tarjoat tommosen summan ihmiselle, niin ihminen on automaattisesti hyväksyy sen. Ja mua niinku surettaa se. Mua surettaa se, että niinku mä sanoin, mua surettaa se, että Rolle lähti, tienaa 200 milliä parista kaudesta. Nyt Benzema lähti, tulee tienaan ihan hemmetisti. Ja Messi tulee tienaan aivan saakelisti. Elikkä tuntuu todella pahalta. Siirto on hyvin todennäköinen tällä hetkellä. Saudi-Arabiasta lähetetään kunnon joukkio Pariisiin, jotka niinku haluavat Messiltä itseltään allekirjoituksen kaikkiin. Ja tavoitteena on julkistaa tämä siirto tiistaina, eli tänään kun tämä video tulee. Jos se tapahtuu, tai jos se on jo tapahtunut, niin varmasti tuun tekemään vielä lisää videoa tähän aiheeseen liittyen, mutta tuntuu aivan niinku aivan uskomattomalta. Tää on niinku jos Messi menisi vaikka Manchester Cityin, Chelseahin, Newcastleen, Barcelonaan, no sen tietysti olisi se unelmasiirto, vaikka niinku Major League Soccerin tai vaikka Argentiinan liigaa, ihan mihin tahansa, mut ei Saudi-Arabia. Mä en jotenkin niinku. Se johtuu siitä, että pelkällä rahalla rakennetaan, ostetaan pelaajia, tarjotaan sellaisia sopimuksia, mistä yksinkertaisesti kukaan ei voi kieltäytyä, niin musta se ei kuulosta jalkapallolta. Joo, moni voi olla silleen, mutta kyllähän eurooppalaisetkin seurat, Manchester City, PSG, niillä on pirusti rahaa ja ne on rahan avulla rakentanut sen joukkueen. On totta, mutta ei nekä tarjoa, Herra Jumala, 600 miljoonaa kellekään kahdesta kaudesta. Ihan niinku, ihan poskettomia summia. Ihan naurettavia summia. Mihin Messi tarvii sitä rahaa? Mun on pakko niinku kyseenalaistaa, mihin Messi tarvii 600 miljoonaa? Onko Messin tavoitteena niinku muuttaa asumaan kuuhun jalkapallouransa jälkeen? Vai mikä tää niinku juttu on? Minkä takia Messi tarvii? Minkä takia? Okei, mä ymmärrän, Messi haluaa päätöksen. Barcelona on kertonut, että he eivät voi 100-prosenttisesti luvata, että La Liga hyväksyy heidän taloustilanteensa. Joten Barcelonasta periaatteessa on tullut viestiä useamman kuukauden ajan, että hei, me halutaan sut takas, sit niiltä tulee saman aikaan, mutta me ei tiedetä, voidaanko me toteuttaa siirtoa. Niin totta kai tää on jälleen kerran semmonen tilanne Messille, koska tässä samassa tilanteessa oltiin 2 vuotta sitten. Messi oli allekirjoittamassa jatkosopimusta. Messi oli tehnyt päätöksen, että hän tulee lopettamaan koko jalkapallouransa Barcelonassa joidenkin kausien jälkeen. Sitten tuli hupskeikkaa Barcelona. Itse asiassa tää diili ei käykään La Ligalle, joten mä ymmärrän, että Messi ei halua olla uudestaan samassa tilanteessa. Messi on haipattu, että joo, nyt mä tuun taas Barsaan. Ja sitten La Liga silleen, me ollaan tosi pahoillaan, mutta valitettavasti tää ei nyt sittenkään onnistu taaskaan. Mä ymmärrän, että Messi ei halua olla tuossa tilanteessa. Mä ymmärrän sen hyvin. Mä ymmärrän sen. Mutta Saudi-Arabia. No. Ois vaikka jatkanut PSG:ssä. En mä tiedä. Nyt se on varmaa, että Messille ei tuu saumaa enää voittaa Mestarien liigaa. Eikä varmaan mitään muitakaan suuria pokaaleja. Muuta kuin Copa America 2024. Ja no, eihän sitä tiedä, MM-kisat 2026, ei se mahdotonta ole, mutta kyllä se tuntuu tuskaiselta.
Ehkä mun pitää lopettaa tää video, mutta me varmaan jatketaan tästä aiheesta hyvinkin pian. Joten pysykää kuulolla. Se on moi.